the black lines. Niin, ja erittäin hyvää tiistaita. Tänään tempastaan broilerin koipia tuohon tellille. Aukasin tämän jo. Tämmönen tulle tupsahti puhelimeen. Uusi akku ja takakuori. Tässä on vanha takakuori. Huomatkaa, pientä kulumaa. Tässä on vanha akku. Tähän vittua sinne lukee. Jotakin helvetin pientä tekstiä, en tii. Mutta tässä nyt on puhelin ja siinä on uusi akku paikallaan. Kattokaa mikä jööti. Hyrve jööti. Niin kirkas, että jopa täällä itse joku on jotain paskaa siinä. Ai että. Se on ihan paskana. Mutta tämmönen syvennyksessä tuolla tuo kamera. Tää on nimittäin ihan helvetin paksu nyt. En tiedä, se oli joku tommonen. Tommonen aikaisemmin. Niin on se nyt tuplasti ainakin heti paksumpi. Nyt se on satana heti tommonen. Kyllä. Tulipa tuolta Kiinan maalta suoraan, iskin sen käyntiin. Niin siellä oli vielä 57% jäljellä ja tuo pitää käyttää loppuun asti. Sitten vasta voi laittaa lataukseen. Kukas tänne tulla tupsahti ihmettelemään maapallon suuremmoista elämää? Sitten ruokavinkit numero uno turhapuro. Tuosta tempastaa niin neiden paperipellille. Ja sitten jätän tuolta veitsi, rikotaan tuo, kaajetaan tuo möntti tuolta tuohon pellille. Näin. On muuten sen verran umpi jäässä, että nyt on kyllä jäässä. Irtoa. Ensimmäinen irto. Toinen. Siinä on kana. Sitten pistetään tuohon näin 200 astetta ja keskilämpö. Ja avataan luukku ja heitetään jäiset kanat sisse. Helveti helppo. Ja sitten odotellaan tunti. Kyllä jumalato on kyllä pökä. Täällä on näitä uusia ruokavalioita, ai. Mitä kaikkea juustoa. Pikkusen dippiä siinä ja muutama tuommoinen tuolla ja kurkkua jumalattomasti. Leipää. Onkohan tuo vanha? Mikä? Karjalan piirakka. Ei varmaan ihan vissa enää. En tiedä, voi olla vanha, en tiedä. Nakkia löytyy, sit sieltä löytyy. Mikäs siellä? Pastasalaatti. Tämähän on satana täällä tämmöstä vitun salaattia. Mitäs täällä on? Täällähän on jauheliha. Kaksi pakettia voit. Omenoita. Tuolla taitaa olla peruna. Onhan siellä ruokaperuna. Suhteellisen terveellistä verrattuna tähän puoleen. Ensimmäisenä kermavaahto. Tai en mä tiedä, salaatin kastike. Tuo oli joku miksaus kaikista vanhoista kokiksista. Pohja hyi helvetti voi olla, mutta ihan saatanan pahan makuista. Maistetaanpas. Tämmöstä ei nimittäin kaupasta saa. Joo, eli tämä on verikreippi jaffa light.
Mutta sinne on sekoitettu jotakin muutakin sekkaa. Ei ainakaan mikään pysty hiilihappoa. Tuoksuu aika jees. Ei jumalauta, tää on hyvää. Mitä tää on? En tiedä, mutta ihan vittuun hyvää. Eihän tätä voi pois heittää. Ai ai ai. Tämähän oli hyvää. Minä kun ajattelin, että maistuu ihan paskalta, kun ei ollut edes sihautusta. Vääntelin tuota auki. Sitruun hörppyä löytyy, ai ai ai, kun on muuten pullea paketti. Tuo ainakin varmaan siha. Ja sitten on pikkusen tuommoista. Ah, joo. Milloinkas tässä menee muuten päivä? Marraskuussa 2015. Kyllähän sillä vielä sitten muutaman ruoan tekee. Täytyy ruveta tuota käyttämään, kun ei ole niin hirveänä tullut käytetty. Mikä helvetin Tex-Mex. 30.10.2016. No sekin vissiin vähän aikaa vielä säilyy. Voita on siinä lisää voita. Kuinka helvetin monta pakettia? Ja vettä ja ketsukkeja ja öljyä. Tämmönen jääkaappikatsaus. Tällä kertaa. Ja kaikki haluaa tietää, mitä helvettiä minulla on pakastimessa. Tsekataan, tsekataan! Let's check this out! Mitäpä täällä pakastimesta löytyy? Oi, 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 kylmä savulohta. Hinta 17,96. Semmonen on siellä, että on pari palasta juustoa. Täällä on mun jäitä. Sämpylätä. Ja en jumalauta tiedä, minkä takia täällä on saatana perkele banaaneja jäisiä. Kuulemma hyviä, en tiedä onko. Atrilli grillimäkkäreitä. Ja sämpyläpussi tuolla, en tiedä mitä helvetin sämpylöitä. Ja pari kylmäkalleja. Ja mitä siellä kylmäkalleen alla? Marjoja, vittu mustikkaa ja puolukkaa. Ai ai ai, kanapaketti. Kanaa. Riisi perkelee. Sitten on riisipiirakkaa ja reissumiestä nakkipaketti. Mikäs täällä alla? Sitten joku tämmönen vahva kuntoperkeleen leipä. Tuolla on joku... Mikä tää? Marinoitu possusuikale. Mitä näitä pitäisi ruveta syömäänkin joskus? Siinä on kanaa ja... Joo. Ja mikä? Haikuutio. Onkohan hyvä? En tiedä. Ja viimeisellä osastolla kanaa, yllätys. Ja pari pussia leipää, 3. Jyväs hyviä. On semmoista. Semmoista siellä oli. Mikä tuolla? Are you serious, motherfucker? I'm back. Tämmöseltä näyttää meikäläinen huomenna aamuna. Ai vitsi. Uskoa jääkaapilla. Mitähän siellä jääkaapissa olis? Jääkaappi! Missä se osasto? Tuolla! Apua! Jätkä yritti juo mun kalja! Joo. Niin, en tiedä. Minkähän helvetin takia mä teen muuten aina näitä videoita täällä saatanan keittiössä. Onhan täällä kämpässä muitakin huoneita. Ai ja siellähän se on nyt katossa vihdoin ja viimein kiinni ja meiltäpä onkin se isompi pakastin lähtenyt lätkyttelemään. Tuohon on tullut tommonen lipasto tilalle ja kaikenlaista näppistä hiirtä. Tuolla on konekin nyt käytössä, tuohon tullut kuvaa ja
Näin se homma etenee. Ihan jo sydämiäkin meille. Kyllä. Ja kuten huomaat, olen leikannut tukkaa ehkä vähän. Tai en itse ole leikannut, vaan personal partner leikkasi tukkaa. Paljonko se kello muuten oli, kun mä laitan nuo kanat uuniin? Ei jumalauta. Olisiko ollut vartti yli, jos pistäisi vartti yli? Vartti yli kahtoo, että onko hyvä. En tiedä, täytyy ottaa vettä. Joo, elikkä tämmösiä vesilaseja on tullut vettyä. Tässä on 0,6 litraa vettä. Yleensä vielä saan aina ykköselle, niin ei tarvitse koko päivää litkiä sitä vettä. Niin onpahan se veden saantikin sitten taattu. Ja taas vetästään tuo 0,6 litraa. Ainakin 3 tämmöstä päivässä pakko saada menemään. Nyt lähtee. Tuo tökkii toi makuaine tossa puolessa välissä. En tiedä mikä siinä on. Hirveen makusta. Alussa se on aivan taivaallista. Mitä mä oon tänään syönyt? Kello on nyt 9:30. En mä oo syönyt saatana mitään. Salaattia söin semmosen yhden lautasellisen. Siinä oli pikkasen kanaa seassa, olisiko ollut noin 70-100 grammaa kanaa siellä salaatin seassa. Vittu kun rukas janottaa, kun join vettä. Niin. En oo muuta syönyt kuin se yhden lautasellisen saatana sitä salaattia, missä oli kanaa seassa. Laatissa oli tomaattia ja tämmösiä peruspaskuja. Ei oo yhtään nälkä. Miksi mulla ei oo vittu nälkä? En aio vittu syö enää yhtään minkäänlaista paskaa. Vittu. Ehkä joskus semmonen silloin tällöin kerran viikossa joku pieni. Joo, tavoitteena olisi laihtua muutama kilo. En aio itsestäni anorektikkoa tehdä. Jotenkin yrittää syö terveellisemmin. Punttitreeniä täytyy alkaa harrastamaan jossain vaiheessa. Mikä vittu mulle nyt iski? Mitä? Sinä, sankari, olit pihalla. Yhden tunnin ja sinäkö kerkäsit sitten jo tulemaan sillä paksuksi. Oot sinä aika pyöreä sankari. Päästään kuvaamaan kuule kissanpäin. Mitä sä teet? Come on! Kauhea tuo sunun maha. Joo, ei me enää taistella. Ei taistella. En koske sinne mahaa. Kyllä eläimestä sanotaan, että tiineenä. Sä oot tiineenä. Se ei ole raskaana, kun sä oot tiineenä. Loppupeleissä siellä on pentuja siellä mahassa. On se sitten raskaana tai vittu tiineenä. Ja arvatkaapa, muistinko ottaa ne vitun kanat sieltä? Just äsken nostin ne. Ei pahasti pala. Tuo on ainakin ihan jees. Sillä lailla. Mutta ei siinä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Maybe this isn't right.